Tommi ja Mika, lämpimästi tervetuloa keskustelemaan yrityskaupoista. Kiitos. Kiitoksia. Rauhala-yhtiöt on nostanut viime vuoden loppupuolella enemmistöosuuden Opsekista. Ja vähän kiinnostaisi tietää, että mistä tämmöinen ajatus syntyi? Kumpi haluaa avata ensimmäisenä? No, mä voin aloittaa. Eli kun ostajaroolissa oltiin, niin meillä oli ulkopuolinen konsultti tekee meille tiettyä projektia. Ja hän sitten väläytteli ajatusta siitä, että oletteko miettinyt, että tätä liiketoimintaa voitaisiin tietyllä tapaa vahvistaa yritysoston avulla. Ja oltiin sitä asiaa mietitty omistajaporukan kanssa, mutta sitten oikeastaan se realisoitu, kun saatiin vähän, että oletteko tämmöistä yritystä koskaan miettinyt. Ja hän yhdisti meidät sitten saman pöydän ääreen ja siitä se keskustelu alkasi sitten. No mitäs Mika, oliko teillä ajatusta myynnistä? Siis meillä oli ajatuksena väläytelty myöskin keskustelussa just sitä, että tämmöistä niin kuin hartioiden leventämistä, eli osana isompaa kokonaisuutta olemista. Että se oli semmoinen, mikä oli pyörinyt siinä ajatuksissa ja sitten tuli kontaktia. No, siitä tarina alkoi sitten siitä. Joo. No teillä on ollut ulkopuolinen asiantuntijakonsultti tässä nyt ainakin teille vähän herättelemässä ajatuksia, mutta samassa talossa olette toiminut sitäkin ennen, niin eikö koskaan ollut missään kahvipöytäkeskustelussa tullut mieleen, että olisiko tässä jotenkin yhteistä hyvää tiedossa? Ehkä metsää ei näe puita sitten. ehkä se sillä lailla on, että tietysti tiedettiin, tunnettiin Opsekin toimintaa, heidän mainettaansa, kaikkea ihmisiä siellä niin kuin tietyllä tapaa oli. Yhteisiä projektejakin ei nyt suoranaisesti, mutta samoissa ovien suussa törmäilty tietyllä tapaa, niin, mutta ehkä sitä ei sitten koskaan osattu narunpäitä yhdistää. No miten tämä kaupan käynti käynnistyi? Kumpi otti ensin yhteyttä? No konsultti siinä ensimmäisenä oli tosiaan meitä yhdistämässä, mutta sen jälkeen sitten sovittiin yhteinen päivä, yhteinen aika ja tavattiin yhteisen pöydän ääressä. No oliko siihen tapaamiseen helppo mennä? Mitä Mika sä koit noin niin kuin myyjän roolissa? Kyllä sillä tavalla, että meillä oli tosi hyvä tuntuma Rauhalasta arvojen ja muiden kautta, mitä oli välittynyt ihan niin kuin siis heidän julkisesta viestinnästään ja maine hyvää. Meillä oli tosi semmoinen hyvä fiilis siitä, että keskusteluita kun lähdetään viemään eteenpäin, niin siitä syntyy jotain parempaa. No mitä, oliko myyjän helppo lähestyä? Tietysti jännittäviä tilanteita aina, mutta jotenkin semmoinen hyvä fiilis oli alusta alkaen niihin neuvotteluihin lähteä ja juurikin Mika mainitsema arvopohja, niin tavallaan se oli ehkä se meidän keskustelun aloitus, että lähdettiin katsomaan, että minkälaisia me ollaan, mitä me ajatellaan bisneksestä, mitä me ajatellaan me omista liiketoiminnoista ja mihin me haluttaisiin suunnata ja millä arvoilla nimenomaan. Tämä on tosi mielenkiintoista, kun monesti kun yrityskaupasta puhutaan, niin puhutaan niistä kovista arvoista. Mutta sitten kun mennäänkin oikeasti keskustelussa syvemmälle, niin melkein aina järjestään kaikki sanoa, että sitten puhuttiinkin enemmän niistä henkisistä arvoista, brändistä ja kaikesta muusta, millä on sitten kuitenkin todella suuri merkitys, erityisesti tänä päivänä. No minkälaisiin asioihin te kiinnititte huomiota, kun rupesitte kaupan tekoa valmistelemaan sen itse prosessin aikana? Tuliko vastaan sellaisia yllättäviä asioita? Tai painoko samat asiat alussa, mitkä paino sitten kaupan käynnin vaiheessa ja lopussa? Kyllä keskustelut sillä tavalla, että me katsottiin koko ajan eteenpäin. Totta kai todettiin nykytilannetta ja arvioitiin sitä ja keskusteltiin juurikin näistä arvoista ja niistä tosi paljon. Se oli tosi tärkeää molemmille osapuolille selkeästi ja sitten se mikä oli hienoa mun mielestä, me katsottiin eteenpäin. Joo, tämä on aika pitkä prosessi kuitenkin, kun lähdetään sieltä ihan ensimmäisestä keskustelusta sit siihen asti, että nimet on paperissa, niin tavallaan sen päämäärän pitäminen kirkkaana mielessä on äärimmäisen tärkeää. Et nähdään se, niinku se, me nähtiin se yhteinen tulevaisuus niinku paljon vahvempana, leveämpinä hartioina. Teemalla 1+1 ei olekaan 2, vaan on jotain enemmän, niin tavallaan se auttoi sit jaksamaan sen prosessin aikana, että tässä tehdään töitä yhteisen päämäärän eteen. No miten te tiedotettiin henkilökuntaa? Kerrotteko teille niin kuin prosessin vaiheen aikana vai vasta sitten, kun kauppa oli valmis? Tiedotettiin vasta sitten kaupan toteutumisen jälkeen. Että se haluttiin kohdella molempien osapuolten henkilökuntaa täysin samalla viivalla ja samanarvoisesti. No miten he otti vastaan tämän uutisen? Kyllä mä sanoisin, että innostuminen ja semmoinen positiivinen ja myöskin eteenpäin katsominen, että kyllä siinä varmasti välitty siitä viestistä, mitä kerrottiin, niin välitty se ajatus siitä yhteisestä tulevaisuudesta, jossa niin kuin Tommi mainitsi, että 1+1 on enemmän kuin 2. Ja teillä sama? Meillä sama. Siis tietysti niin kuin
ihmiset on erilaisia tunnekuohuja siinä saattaa olla pään sisällä, mutta pääosin niin tosi positiivisesti. Ja nyt nämä ensimmäiset kuukaudet on osoittanut sen, että on positiivinen fiilis, positiivinen vire ja asiat on niin kuin ollaan viestittykin. Joo, ja yhteisiin tiloihinkin on jo siirretty, niin sekin on varmaan merkityksellistä, että pääsee samaan katon ääreen kaikki sitten. Kyllä. No minkälaisia pelkoja tai uhkia teillä oli tämän prosessin aikana, tai oliko sellaisia? No totta kai siihen liittyy epävarmuustekijöitä. Kaikkea ei millään voida selvittää etukäteen. Mutta ne on tietenkin sitä semmoista, ehkä me 14 vuotta siinä OPSEKin historiaa tehty tietyllä porukalla, niin se on tietenkin vaan myöskin ajattelutavan muutosta ja katsomista vähän eri kulmalta sitä asiaa. Ja sitten toisaalta se, että kun asioita käytiin perusteellisesti yhdessä läpi, niin nehän hälvensi sitä. Se keskustelu ja se toisiin tutustuminen omistajien tasolla, niin se vei sitä epävarmuutta pois sieltä. Kyllä se yhteinen arki, niin kuin tavallaan se oli ehkä se, että kun tavataan kerran kuukaudessa kahden viikon välein tämän prosessin aikana, niin se luottamus syntyy, mutta sitten, että mitä se arki ihan oikeasti on, kun ollaan nyt sitten saman katon alla ja samoissa tiloissa, että onko se niin ruusuista, kun ollaan yhdessä kuviteltu. Se oli ehkä se isoin asia. Ja sitten tavallaan tietysti aina ostajana se, että mitä tästä tulee. Että onko meidän valinnat, onko meidän niin kuin analysoinnit ja kaikki oikeita. Että onko tämä niin kuin järkevää. Että tietysti nyt ollaan vasta matkan alkutaipaleella, että muutama kuukausi tässä niin kuin yhteistiloissa oltu, tai niin kuin yhdessä oltu, niin matka on vasta alussa, mutta tässä kohtaa niin kuin suunta on oikein. Ja hyvältä näyttää. No miten, kun te olette alusta asti käyttänyt ulkopuolisia asiantuntijoita, niin minkälaisia palveluita te olette käyttänyt? No meillä on ollut näissä meidän prosesseissa mukana niin aina asiantuntija tekemään tätä due diligence-projektia. Eli tavallaan katson sopimuksia, katson niitä asiakkuuksia, työsopimuksia, mitä kaikkea tähän liittyy, analysoimaan tilinpäätöksiä. Et varmasti ollaan sitten kaivettu kaikki oleellinen tieto. Että tämä on aika iso projekti lähteä liikkeelle ja siellä on paljon muuttuvia asioita, niin se, että on joku ammattilainen auttamassa siinä rinnalla ja pointtaamassa asioita, mihin on hyvä, niin kuin, mitä on hyvä kyseenalaista ja kysyä sitten. Miten, mikä teillä? No näin myyjän näkökulmasta tietenkin siihen liittyy totta kai sopimusasioita, joita ei välttämättä, jos ajatellaan, että semmoisesta asiasta, missä ei ole aikaisemmin ollut mukana ikinä, niin tietenkin niihin se tuki niihin, että ne sopimukset on sellaiset, joiden kanssa sitten yhdessä voidaan mennä eteenpäin, niin se on mun mielestä sitten niin kuin jotenkin myyjän näkökulmasta semmoinen tärkeä seikka. No minkälaisen vinkin te antaisitte yrityksen myyntiä tai ostoa suunnittelevalle henkilölle, että mikä on sellainen ehdoton asia, mikä kannattaa ottaa huomioon tai mitä pitäisi tehdä? No ainakin jostain osalta se, että niin kuin rohkeasti lähtee liikkeelle ja rohkeasti käymään niitä keskusteluita sen toisen osapuolen kanssa, että niin kuin ei saa pyytämättäkin. Niin tavallaan, niin kuin jos on ajatuksissa kasvu, jos on ajatuksissa laajentuminen, jos on ajatuksissa niin kuin se, että voitaisiin yhdessä tehdä jotain isompaa, niin kysyä, pyytää saman pöydän ääreen ja sitten lähteä siihen keskusteluun. Aika nopeasti se ensimmäiset kerrat antaa sen vinkin siitä, että ollaanko samalla asialla, onko tässä yhteistä tulevaisuutta ja näkeekö molemmat omistajat siinä kohtaa sen asian. Ja sitten juurikin se, että prosessi on aika pitkä useimmiten, kun puhutaan vähän isommista yrityksistä, niin se, että näkee sen päämäärän kirkkaana mielessä, että mitä se tulevaisuus voi olla. Mitäs, Mika, sä sanoisit? No, mä sanoisin, että tämä keskustelu, että juurikin niin kuin mitä me on tässä korostettu, että me puhuttiin paljon arvoista yhteisestä tulevaisuudesta, että käydään sitä keskustelua siitä. Se on tosi tärkeää ja sitä voi joutua toistamaan, että siihen ei, että se vaatii sitä malttia, niin kuin Tommi tuossa sanoikin, että se on pitkä prosessi kuitenkin ja tietyllä tavalla niitä pitää kerratakin, että se on ihan se on tarpeen, että se maltti on valttia kuitenkin, mutta toisaalta sitten se, että tämmöinen niin kuin turhaan asioiden pitkittäminen sekin pitää. Että on pidettävä semmoinen tasainen virta siinä toiminnassa eteenpäin vievänä. Ja uskallettava toisaalta sitten varmasti tunnistaa, että jos joku asia ei, tämä ei etene, niin pitää pystyä sanomaan sekin. Että vähän niin kuin Tommi viittasi, että kannattaa olla aktiivinen, jos meinaa tehdä jotain, niin se on niin kuin molemmissa suunnissa. Mutta keskustelun tärkeyttä ei voi olla korostamatta. Joo, hyvä. Lopuksi haluan kysyä vielä molemmilta, että miltä nyt tuntuu? Pari kuukautta yhteiseloa takana, niin
No ollaan vasta alussa. Siis mahtavaa, että ollaan päästy tähän pisteeseen. Tietysti se realisoitu siinä kohtaa, kun oltiin kättä lyöty päälle ja nimet oli paperissa. Se oli se steppi yksi, mutta niin kuin sanottua, niin tässä haettiin sitä yhteistä tulevaisuutta ja niitä leveämpiä hartioita. Niin nyt ollaan vasta niin kuin ensimmäinen askel otettu ja nyt ollaan niin kuin matkalla siihen yhteiseen päämäärään, mikä on sitten siellä horisontissa. Kyllä se innostus on säilynyt, mutta toi on mun mielestä hyvin, hyvin sanottu, että me ollaan yhteistä matkaa aloitettu tekemään ja niin usko on vahva siihen, että me ollaan tehty oikea päätös. Hyvä. Suuret kiitokset teille molemmille ja onnea ja menestystä myös tulevaisuuteen. Kiitos. Kiitos.